No. Terve kaikille. Okei, mun kamera ei nyt ehkä näytä, mun webkamera, kun mä tää facecam, joka kuvaa minua ja mitä mä teen. Eli tossa on minun kuvani. Tossa vähän alapuolellani, mut varmaan ihmettelette, että miksi näin aikasi jo. Miksi näin aikasi? Ottakas oli viesti. Joo muuta, mulla on PS Vita, ottakas. Joo, tänään oli synttärit, eli sain Vitan, uuden bebin. Tämmönen sestasitket. Maksoi 60 ja sit mä sain tähän PS Vitaan tämmösen Call of Duty Black Ops. Ja tästä tulee vähän Let's Play, kun mä pelaan PS Vitalla. Mulla tehdään kans oma kämi. Sitten mä sain tämmösen hienon korun isoveljeltäni. Sitten loppu sai vähän vaatteita ja sanoin, että kaiuttavat Logitech ja tietenkin uusi kone. Tai no, uusi kone. Vähän kaikkea kakkaa. Mutta ei tää oo toka video ja sain paljon rahaa myös. Meitsi on rikas. Jos me tehtäis siitä, voitais mennä pelaamaan Minecraftia. Älä ihmetellä, kaveri voi soittaa, mutta ei mä nyt tällä kertaa sillä vastata. Okei, mitäs mulla täällä Minecraft? Hei, mä skippaan tää kuvaa, koska tässä on vähän seko. Okei, yleensä tässä skipin jälkeen näe enää kameraa, niin toivotaan, että se vielä näkyy. Mutta jos ei näy, kun mä en nyt ite näe sitä, mä en tajua miksi. Mä vielä säännä sen kai jonkun verran. Mä haluun, että kaikki näkee mun naaman ihan nyt. Ja nyt mä näette spesiaalin luvan, niin kuin näette mä ihan oma kotona. Ja mä skippaan vielä yhden kohan. Ja kaikille tiedoksi mä spesiaalit tullaanpa pelaamaan yksi. Se niinku yhdessä paljon. Ja. Nyt mun kämi ei ehkä näy, mut iso ja sama. Seuraavassa videossa mä skippaile. Ja. Okei. Eli mä skippaan vielä yhden pikkukohan. No niin, mä vaan Force uudestaan tätä, koska tää on jotenkin ärsyttävä. Joku täältä oli taas joku tämmönen, ei ottakas vähän. Nyt ei pitäis nähdä. Täältä oli tämmönen joku pikku virus kautta joku muu. Uusi maailma. Eli kuvaukset 1 ja mä alan striimaamaan sit jossain kohdassa, mutta tähän perus singleplayerilla ja tää on mun eka video täällä uudella kanavalla ja just toka video ja ei kolmas. Eka mä tein semmosen video specialiluona ja sit mä tein toisen video intron ja kolmannen videon nyt. Eli tää on ihan perusvideo ja jos tulee subba ihan alus, niin mennään Skyblockiin. Ja kaikki, no ihan custom mappeihin voidaan mennä metäsemään. Okei, tää nyt muovaa vähän tätä vaahtoa. Noniin, terve kaikille sitten. Nyt ei lakaa yhtä, kun ollaan himassa ja kone toimii ehkä vähän paremmin. Tässä on mun skinikin. Tämmönen kattokas takaraivo. Tämmönen kunnon joulunen skini. Mut aloitetaan nyt tätä pelaamisen. Mä en ottanut oltusarkkuu, kun mä en semotti tykkää siitä kautta. Haluan aloittaa ihan itse tämän pelaamisen ja toivottavasti on HD, no tää mä yritän pistää HD YouTubeen ja hakataan nyt 6 puuta. No niin ja T-Specialia tullaan vielä pelaamaan paljon jaksoja yhdessä. TF:ää, mitä mä rakastan pelata eikä kummallakaan lakaa yhtään. TF on niin maailman paras peli. Ja kyllä 8 puu riittää nyt aluksi.
8. Oliko siis 18 perjällä? Ei voinut olla. 8 joukosta. 16 tulee se täkki. 8 tulee puolkato. Niin, eka tehdään. Ja varmuuden vuoksi ovi, kun mä tiedän, että tarvii sitten. Tähän tikkuja. Sitten tehdään hakkuu. Sitten lähdetään matkaa. Ja mä tiedän, mikä mä teen vielä. Mä teen miakan. Koska me tarvitaan lihaa. Näetkö, näin hyvä auto, kun se saa ilman mitään alkuchestejä. Ne omenat on tietenkin jotenkin vaikea. Tai semmoinen, että nyt alussa on vaikea saada, mutta nyt höröö kuolee. Oli viesti, kultaskin ne tuli. Vasta nää mun viestittelyt. Mun kaverilta. Uusimmat. Näitä ryhmiä on ihan vitun perseestä. Perseestä. Koryhmät. Okei, mun pitää etsiä joku kämppää, vaan mä rakennan sen. Okei, mä en nyt ihan varma, mihin mä sen teen. Mut mä veikkaan, mä yritän onneani ja lähden tänne päin. Niin vittu, kun mä löydän aina tämmösiä vitu hujopiluolia. Tuleeko tästä mitään tästä koko Let's Playstä? Nyt ei kyllä lagaa. Ja hei. Pari tyyppiä tuli kysymään heti, ja mä en ajatellut, että tulee niin nopeasti kommentteja, mutta pari tyyppiä kysyi ihan yksityisviestillä, että koska te, kun mä mainitsin, että niinku subatkaatte Specialin kanava, niin pari tyyppiä tuli sanomaan, että jotain, että koska sitten Specialin videot alkaa, ja mä niinku sanon tässä munkin videossa, että kas mitä, ne alkaa vaikka, ne pitäisi alkaa huomenna, tai ylihuomenna. Kuvitelkaa, no nyt sitten tuolla videoit. Ja se ei ole mikään nubukuvamaat ja hyvät bändikämillä kuvaa varmaankin. Hyvät videot tulee olemaan ja vau. Ja muuta hienoa. Mutta. Jatketaan sitten näkökään mun nää webcami. Toivottavasti ette nähnyt meidän äiti äsken. Se on aika pelottavan näköinen. Oi. Tuli tarkki sanomaan, että toimii sitä webcam nyt vai ei. Kun mä vähän säätelin tän alusta. Se olisi aika turhaa, kun et raha meni siihen turhaa 170. Kui vitun isota lumimaa. Ei oikeesti, ei. Mä sain idea, mutta mä voisin asua niinku tämmöisessä shaiba-vuoressa. Tai niinku siis tommosessa paikassa. Tämmöisessä, en mä usko. Joo, tuolla, toi. Siis toi on ihan mahtava paikka. Noniin, jos webcam toimii niin hitto. Koko ajan se tunkee mummo ja koko sitä niinku huono niin yleinen. Täällä on niinku niin paljon kaappeja täällä takaa niinku näette, jos nyt näette tämän webcami. Semmoinen tätä kotia on hyvä paikka. Ota toi varjo tosta pois. Mä katson vielä tänne vuoren taakse, jos ei hyvää. Siis taas ihan hyvä tois. Tehdään nyt alkukämppäästä tähän näin. Tää on tämmönen perus yöpymispaikka. Ei muuta, mä voin nyt tuo työpöytä tehdä. Voi, ei nyt riitä nää tikut, niin tehdään tämmönen. No niin, kato. Leventyy. Näin ja. Kyllä on ärsyttävää se homma, mutta kyllä me täällä pärjätään. Ja mä tuun pelaamaan tätä vähän niinku jälkeen, et vaikka mä niinku sammutan tätä, mitä kestää se video, pistää sinne YouTubeen, niin sen
Mutta mä selitän nyt tää hyvin. Kun mun ääni on joskus oikeasti niin sekalainen. Ja nyt tulee selitys. Eli joskus mä kun mä vaikka lopetan nyt videon, niin mä voin jatkaa tätä jonkun verran, koska se pitää mennä sinne YouTubeen ja siinä kestää. Mulla oli todella iso nuo, että mun äänestä ei saa selvää. Niin. Ja mä puhun muutenkin joskus aika epäselvästi. Mä oon huomannut se itse, kun kuuntelen omia videoita. Ja. Eli mä voin jatkaa tätä, että kun mä seuraavan kerralla kuvaamaan, ja tää on jonkun verran tehty, mä en jaksa katsoa aina odottaa, että vaan mä vaan kuvan teidän kanssa, että kyllä mä joskus yksinkin tätä voi pelailla, koska tää 2 ruunia, koska minä olen semmonen paistolapoika, kokkimies. Tehdään uusi työpöytä vielä tähän sisään. Tehdään 3. ruuni vielä. Toi työpöytä voi olla semmonen, minkä mä otan joskus mukaan, kun mä lähden jonnekin. Noi. Ja onko täällä yhtään lammasta? Olisi kiva tietää. Joo, katos. Mulla on viidakko tässä vieressä. Joo, älkää ihmetelkö, että mä en tehnyt mitään kotiin niinku viidakko puuhun, koska se on liian tyhmää. Sitten lähtee lehti, jos hakkaa yhdenkin puun. Ja kuten huomaatte, mä tuun pelaamaan tätä. Oho. Vois lähtee kaivamaan varmaan vähän hiiltä. Mä tuun pelaamaan tekkittiä. Itä älkää huoliko siitä. Tekkittiä tullaan pelattua. Mä tykkään ite koska mulla on niinku kräkätty versio, mutta semmoinen kräkätty, että se on niinku, mä pääsis niinku näihin ostetuihin näihin näihin premium servuihin ja mä saan niinku skinnähän niinku ihan niinku taadosta, niin niitä voi tehdä kyllä kräkätyllekin video. Skinnei voi tehdä ihan niinku skinnei voi ladata ja voi niinku ihan kräkätylle ihan tavalliselle versiollekin tehdä. Ja. Heittäkää linkkiä skinni. Metsit kato tykkää ja en mä nyt jaksa kaivaa tässä näin. Tää vaan päätään niin rasittaa päätään, niin tässä jaettiin hiiltä. Etin sit myöhemmin. Okei, mutta hei, jospa mä jättää sitä videoa nyt tähän ja seuraava jakso tulee vähän paremmaksi, mutta niinku nyt voitais tää voi tehdä joku farminkin oikeesti, joku possufarmi. Niin ja jatkettais niinku seuraavalla kerralla ja mä arvasin, mä tarvii ovea, siksi mä tein se heti alussa. Niin ja nyt mä mentäis mun kanavalle käymään. Anteeksi, mun piti pitää stoppiin, kun mä sammutin kokonaan Tallinna ja poistut päävalikko. Sitten lähdetään safariin ja minun kanavalleni. Peppelä peppä peppelä peppä peppä. Joo, älkää ihmetelkö, mä oon niinku ihan vitalla nyt. Pelasin äsken yhtä hyvää peliä. Et jos te nyt näette tän vieläkin tän mun webcamin. Hei muuten aika alkaa loppumaan. Mä en kuulkaa sehi mun nettisivulle. No, sit nähdään seuraavassa jaksossa varmaankin. Ei, oota, mä skippaan tän. Hei moro kaikille, nyt ollaan mun kanavalla ja tässä on sitä kanavaa ja tässä on intro, minkä voi ehditään kattoo vielä. No nyt! Milloin näytte kertaa? Ihan siisti. Nyt kattokaa tää.